Vuonna 2012 rupesimme saamaan tasaisin väliajoin vietnamilaista kahvia ja teetä tuliaisiksi. Petri oli tavannut Saigonissa työmatkalla kauniin ja energisen Jungin, ja yhteydenpito tiheni puolin ja toisin vuoden mittaan. Syksyllä Petri alkoi jo puhua häistä. Tehokkaana insinöörinä Petri hankki lentoliput marraskuuksi koko perheelle Vietnamiin, jossa häitä juhlistettaisiin aasialaiseen tyyliin. Laskelmista unohtui kuitenkin yksi tekijä, vietnamilainen byrokratia. Hääaikeet kariutuivat mahdottomalta tuntuvaan paperisotaan, mutta käytännöllisenä ihmisenä Petri muutti häät vikkelästi kihlajaisiksi. Marraskuun 16. päivä kosiomatkalle lähti siis koko joukkue. Petri, Lysjan, Mikko, Roosa, Julia ja Verna. Kihlajaisiin valmistauduttiin perin pohjin kaunistautumalla. Hieronta, kampaaja ja ennen kaikkea kynsihoito. Kihlajaisia juhlittiin Jungin lapsuuden kodissa Anyangin kylässä Mekongin suistoalueella. Pikkubussimme kyydistä näimme palmuja, polkupyöräileviä koululaisia aodaimekoissaan, uhkarohkeasti ohettelevia rekkoja, riisipeltoja ja loputtomasti ruokaa kuivamassa tien varrella. Rakkauden juhlaa oli viettämässä koko Jungin perhe numerot 2–9. Yhteistä kieltä ei juuri ollut, mutta juhlaateria nautittiin hyvässä yhteisymmärryksessä. Kihlabarin äidit skoolasivat drinkit lastensa onneksi. Mikko istutettiin miesten pöytään, jossa hedelmiä ei juuri arvostettu, mutta kanan jalkoja sitäkin enemmän. Me muut saimme nauttia henkilökohtaisen syöttäjän palveluista. Vatsat täynnä lähdimme tutustumaan Jungin lapsuuden maisemiin. Jung on oppinut uimaan talon vieressä virtaavassa joessa, mutta nykyään siinä ei voi enää uida. Joessa on kala, joka syö lapsia, kertoo Jung. Retkellämme naapurikaupan setä kutsui meidät kylään ja tarjosi limonaadia. Hänen tiluksillaan käveli bö, joka oli yksi ainoista meille kaikille yhteisistä sanoista. Siellä olet. Boa. Boa. Missi. Kot. Mikä sä olet? Njää. Njää? Mun mielestä kana. Oliko? Ei ollut, koska se No, on jää. aleekin. Jää. Niin. Njää. Jää. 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 Kihlajaisaterian jälkeen hyvästelimme uudet siskot ja veljet. Jungin vanhempi sisko oli ollut hieman huolissaan, että mihin pikkusisko oikein joutuu. Tavattuaan Petrin ja tämän ihastuttavan perheen puoli kuulemma kaikkosi. Oh my god, I can't believe my eyes. Oh, chicken mother chicken with
with the baby chicken. I can't believe in the nature.